No siis heti kun mä menin sinne, niin siellä oli kummallinen tunnelma. Ei siellä tapahtunut mitään. Meillä oli semmoiset pienet juhlat ja meillä oli tosi kivaa. En mä tajua oikein, mitä siellä tapahtui. Ihan hirveä sekava. Siis kännissä? Minäkö? No en todellakaan ollut. Joo, olihan se vähän sekaisin. Siis mä oon aina sanonut, että selvä peli ja tilkka viiniä ja nyt taidettiin ottaa 2 tilkkaa. Alkumaljat nautittiin siinä. Eihän siitä nyt kukaan känniä tuu. Joo, lapset tuli mummalla jo. En ole ollut humalassa. En ainakaan paljon. Sitten se muija sai ihan hirveät kilarit. Ei saanut mun mielestä. Tai ei siellä mitään riitaa ole, kun juhlat on juhlat. Täällä on muuten toi toinen lamppu palannut tuosta. Ole hyvä.